Ai että ko upeat maisemat. Moro! Mä oon vanha mestari. Mä pelasin rakasta lajiani jääkiekkoa yli 700 liigaottelua ja voitin 6 suomestaruutta. Nyt mä pyöritän Ari Vallin showta, jossa tutustutaan mielenkiintoisiin liigapelaajien johtohenkilöihin. Oho! Morjesta! Nyt heti! Ei mulla mitään oo. Totta kai lähden tulee. Jes, lähää. Moi! Sisään! Morjesta! Morjesta! Mä tulin nopeeta, niin nopeeta kuin pystyn. Lahdesta tulee. Kiva päästä. Oli mahtavaa, kun tuli. Odota kupit kahviili. Istu alas. No mä istun odottelen. Hyvä. Jännittää. Mitä hommaa? Ei muuten nyt alkaa. Vaihdetaan vaatteet. Morjesta, Arska. No moro. Eikä jotenkin Lahteen? Ei jäänyt mitään, kun mä ajattelin, että tänne IFK nyt tarvis maalivahtia. No, kiitos tarjouksesta, mutta mulla on kyllä kaikki täällä ihan hyvin, että... Hyvää maalivahtia ollaan vailla nyt, niin lähdet tulemaan tänne näin. Tällä kertaa ei. Tuut, hei! Mitä? Mitä sä duunaat? Täällä on Karusen Tomi Pelikanssin maalivahti. Nyt on hyvä veto meillä menossa. Ei me tarvita, Arska, ketään. Meillä on 2 pirun hyvää maalivahtia. Okei. Mä soittelen Karhu myöhemmin. Jes. Hyvä. Moi. Moi. Mut tässä se kahvi. Ah, kiitti. Ai mä en tullutkaan urheilutoimen johtajaksi, miksi sä mut tänne pyysit sitten? Meillä on peli. Mä kutsun sut kattoo peli. Ai, no ei tulekaan montaa peliä tälle vuoteen. Mut peli alkaa vasta parin tunnin päästä. Meillä on aikaisin vaikka rupatella ja puhella vähän tosta UTJ-hommasta. Joo, käydään läpi. Noni. Mitä kuuluu? Toppari tuohon urheilujohtamiseen ja tämmöisessä isossa seurassa. Jos sen nopeasti selkeyttäisi, niin siihen kuuluu kaikki, mikä urheilutoimintaan liittyy. Eli kaikki pelaajasopimukset, valmentajasopimukset, tietenkin A-juniorit ja B-juniorit, niiden valmentajat. Niin oikeastaan urheilupuolen henkilökunta on mun vastuun alla. Ja sitten siihen arkeen ja päivittäiseen työhön, mitä kuuluu, niin se on ihan valmentajan kanssakäymistä ja haastamista heidän puoleen. Ja myös tarkastelua siihen, että seura menee siihen suuntaan, mitä me ollaan linjattu ihan strategisesti. Onko se linjattu jotenkin sillä sanottu yleisölle, vai onko se teillä oman piirin sisällä, mitä te haluatte viedä tätä? Me halutaan olla Euroopan suurin seura ja paras. Se työ kohti sitä, niin se on aloitettu ja se tulee viemään aikaa. Ei me olla siinä, missä me haluttaisiin olla. Se on ihan rehellinen vastaus. Kyllä tämä tulee viemään aikaa ja sen arjen toimintakulttuurin kautta me lähdetään sitä muutosta myös viemään eteenpäin, mutta siihen iso kuva on siihen, että me tarvitaan myös meidän junnupolku siihen mukaan. Et meidän pitää pystyä rakentamaan kestävää menestystä ja se vaatii sen, että meillä on omasta takaa pelaajia. Se vaatii meidän junioritoiminnan sille huipputasolle, mitä Euroopan huippuseura vaatii. Et meidän pitää olla joka vuosi tulossa Suomen ihan kärkeä meidän junioriputkesta ja se vie myös aikaa, kun sitä kehitetään. Onko se ollut, kumminkin puhutaan IFK:lla aina isot resurssit ja paljon rahaa käytössä tuohon ostaa pelaajia, niin onko se jossain vaiheessa matkaa unohtunut ehkä se vähän, että omia junnuja voisi nostaa niin kuin enemmän ja antaa niille enemmän aikaa, eikä sitten lähettää ehkä muualle ja poimia se niin kuin kypsähdelmä taas takaisin, että onko siinä tehty joku strateginen muutos siinä, mitä ennen IFK on ollut? No yksi asia pitää aina tietenkin muistaa, että jokainen pelaa, ketä täällä junnupuolella ja putkes pelaa, niin kaikkihan ei mahu pelaa meillä. Että se on joillekin se suuntaus, että pitää mennä IFK:sta eteenpäin. Se on hienoa. Meidän tavoite junioripuolella on kehittää liigapelaajia, myös meillä. Mutta kokonaisuuteen liigaan me saadaan IFK-viestiä, menee Suomessa myös eteenpäin. Ja mä toivon, että ne kundit on kiitollisia siitä, jos me ollaan autettu heitä eteenpäin urallaan. Et viime vuoden junioreissa niin Rindeli, ketä pelaa Jukureissa hyvin, niin meillä ei ollut paikkaa hänelle. Mutta mä oon erittäin iloinen, että hän pääsi liigaan ja pääsi eteenpäin urallaan. Et siihen me pyrittiin myös meidän junioritoimessa. Me kehitettiin sitä yksilöä päivästä toiseen ajatellen, että hän olisi meille seuraava puolustaja, huippupuolustaja. Siinä tilanteessa, kun piti tehdä ratkaisua, niin ei ollut tällä kertaa. Mutta
mä uskon, että kundi on erittäin iloinen, koska on päässyt pelaamaan liigaa. Onko unohtunut? En mä usko, että se on unohtunut. Jokainen vuosi on erilainen ja tässä työssä niin tosi usein, jos tunne vie, niin eletään niin hetkessä. Et sen takia mun pitää ottaa itteeni aika paljon irti ja pystyy näkemään sitä kokonaiskuvaa ja elää vuotta kahta eteenpäin, jotta meidän valmennus pystyy keskittyä tähän, tässä ja nyt. Ja sitten jos se menee liikaa siihen, ettei kato iso kuva, niin mun työ on myös herätellä valmennusta siihen suuntaan, että hetkinen, että nyt pitää katsoa vähän, että näitä jätkiä pitää saada ajettua sisään. Kiekko aina tunnelajien. Kuinka paljon toi urheilu ja toi urheilutapahtumat ja kun sä näet niin paljon pelejä, kuinka paljon se tunne vie mukana? Koska huomaako siinä, että hei nyt mä taas en katso ihan peliä niin kuin objektiivisesti, vaan mulla on liikaa tunne mukana. Niin tuleeko sellaisia tilanteita, että sä joudut itseasiassa muistuttamaan, että hei, että nyt rauhassa, että tämä on pitkä prosessi ja toi on pitkä prosessi, että ei mennä nyt hätiköidysti. Tuleehan se ja sitten tietyllä tavalla on myös se, että jos katsoo liikaa omaa joukkuetta, jos sä elät siinä samassa tunteessa niin lähellä niin kuin valmentajatkin elää, niin sähän näet sitä samaa maailmaa, mitä he. Ja mun pitää pystyä katsoa eteenpäin, niin siinä pitää pystyä irrottaa itsensä ja totta kai niin, mä oon ihminen. Kyllä se tunne vie ja se tunne tulee esille välillä ja mä osaan sitä kontrolloida nykyään todella paljon paremmin kuin mitä nuorempana. Et se on yksi semmoinen vahvuus, mitä on tullut iän myötä mulle vuosi toisen jälkeen, niin pystyy kontrolloimaan sitä ja nukkumaan yö yli ja katsoa sitten sitä suoritusta, ei niinkään sitä tulosta. Et pitää pystyä katsoa aina sen tuloksen taakse, varsinkin jos pitkäjänteisesti haluaa mennä eteenpäin. Sä puhut tuossa, että paljon valmentajien kanssa olet tekemisissä päivittäin, niin minkälaisia neuvoja sinne voi antaa? Onko sä kumminkaan varmasti siihen itse peliin, niin pystyy hyppään mukaan, koska annat valmentajalle varmasti rauhan valmennuksen tehdä omaa hommaansa, niin minkälaista niin teidän kommunikointia, sanotaan pelipäivinä, okei, ehkä reenipäivinäkin, niin miten, minkälaista kommunikointia siellä käydään valmentajien kanssa? No siis pikenkaan mulla on tietenkin joka päivä melkein tekemisissä ja se vaihtelee. On hyvin rentoakin rupattelua ja sitä, että vähän haetaan sitä rentoutta ja parempaa työilmapiiriä, mutta sitten jos on vaikeaa ja peli sakkaa, niin kyllä mun pitää pystyä oikeiden kysymysten kautta haastamaan, että ne rupeaa itse miettimään, että mistä voi mättää. Kyllähän valmennukseen niillä on se kompetenssi sitten taas ihan siihen nyanssiin ja siihen peliin ja siihen detailiin. Sun pitää myös antaa luottamusta heille, että ne osaa tehdä se työ, mihin ne on palkattu. Mutta mä näen, että mun roolissa pitää pystyä kysyä oikeita kysymyksiä, että ne itse haastaa ja muistaa haastaa itteensä. Varsinkin silloin myös, kun menee hyvin, ettei tyydytä. Minkälainen toi sun normaali pelipäivä, nyt kun ollaan sun pelipäivässä tässäkin, tehdään tätä juttua, niin minkälainen tämä pelipäivä, jos aamuisesti lähdetään, niin mitä kuuluu urheilutoimijohtajan pelipäivään? No, pelipäivä voi sanoa, että juhlapäivä, että ehkä paras on siihen, että saa spagetti bolognese lounaaksi. No ei. Se on, että aamulla käy valmennuksenkaan läpi illan kokoonpanoa ja jos siinä on heillä myös kysyttävää, että on nuorista, että ketä olisi semmoinen, jos on loukkaantumisia, että ketä halutaan nostaa ja niitä viimeisiä päätöksiä ja sitten on ihan harjoitusten katsominen ja sen jälkeen mä katson paljon videota. Oikeastaan siihen asti ennen kuin alkaa sitten pelitapahtuma. Et kaikki kotipelit, niin pääsääntöisesti mä oon aina täällä, että mulla on jonkunnäköistä sapluunaa, mitä pitää pyörittää ja sitten se on hienoa kans, että pääsee faneen näkemään, että mä kävelen paljon hallikäytäviä sen takia, että myös jos sitä kritiikkiä haluaa joku antaa, niin sit sitä pääsee antaa ihan kasvotusta. Kuinka paljon puhelimet pirisee, se on huono jakso. Silloin yleensä ihmiset on valmiita antaa kritiikkiä, jos ei teilläkin laukaudesta ei se ollut millään maaleja, vaikka pelit oli hyviä, niin ei tullut tulosta. Niin kuinka paljon on puhelimessa koko ajan, että joku fani tuolta tai joku herra tuolta tai joku nainen tuolta soittaa, että mikä meininki? Kyllähän ihmiset haluaa antaa palautetta, mutta sitten taas se rohkeus, että ihmiset sanotaan, että lähettää sitä palautetta, niin se kertoo siitä, että ne elää tunteella tässä mukana. Ja tunnehan on yksi isoimpia, mikä tekee IFK:sta niin hienoa. Ihmiset käy täällä hallia, koska se herättää niin paljon tunnetta. Et se pitää tiedostaa, se pitää ymmärtää, se pitää hyväksyä. Et ihmiset tulee aina arvostelemaan mua joukkuetta, meidän valmennusta sen tuloksen kautta. Ja sitten taas meidän pitää pystyä pitämään se tunne irrallisena siihen, koska meidän pitää pystyä arvioimaan meidän tekemistä. Ja se tekeminen, mitä sitten taas päivittäin on, niin eihän sitä moni näe. Niin meidän pitää pystyä pitämään irrallisena se palaute. Totta kai se on tietty ääni, mikä sieltä tulee ja varmasti siellä on myös todella hyvää palautetta, vaikka se tuleekin kovin sanoin ja tulee ihan oikeutetusti. Mutta silti meidän pitää pitää se tunne sisällä ja pitää pystyä miettimään arjessa, että miten me pystytään kehittymään.
No kun valmennus ja Pike tuolta kumppaneineen esikuntinen vastaa sulle, niin kellekä sä vastaa, kuinka paljon sä taas käyt sun esimiesten kanssa keskustelua päivittäin, niin kuin sä käyt valmennuksen kanssa, niin kuinka paljon sä käyt täällä niin kuin valtaisen tai hallituksen kanssa, niin kuinka paljon ne tulee sulta kyselemään ja kuinka paljon sä niin kuin, haastaako ne sua ja näin päin pois? No Valtsunkaan mä sanoisin, että päivittäin me puhutaan, että me aika paljon, siis loistava mies, mä voin oppia joka päivä häneltä ja mä toivon, että hän ajattelee samalla tavoin toistepäin. Ja sit hallitukselle, olisiko 6-7 kertaa vuodessa, mitä me tavataan, että aika usein. Ja siellä he pääsee esittämään kaikki kysymykset ja asioita myös, mitä heitä vaivaa. Ja kyllähän mulla pitää omassa työssäni olla sit perustellut vastaukset. Mutta rauhassa on saanut tehdä töitä ja saanut tehdä päätöksiä sit taas urheilutoimintaa. Et ei semmoinen päivittäisten päätösten tekeminen tai joidenkin isoinkin päätösten tekeminen, niin ei se vaadi sitä, että pitää joka kerta kysyä hallitukselta. Et kyllä pitää olla se luottamus seurassa, jos mut palkataan tähän tehtävään, niin tehdä myös niitä urheilutoiminnan päätöksiä. Mitkä olisi semmoiset tilanteet, kun nyt tapahtui Turussa, mitä tapahtui, Andre Niittymäkin sanoi itsensä irti siitä urheilutoimenjohtajan hommasta, niin mitä olisi semmoisia tilanteita, mitä sulle tulee mieleen, että missä voisi tapahtua semmoinen, että Topias Salmelainen sanoisi, että nyt mulle riitti? No tietenkin yksi on se, että tulee potkut. Et silloin joutuu lähteä kävelemään pois. Toinen mä sanoisin se, että jos olisi itse sitä mieltä, että on epäonnistunut. Että pitää pystyä myös nostaa käsi pystyyn jossain kohti ja kävelee itse myös ulos. Sitten kolmas on se, että tulee epäluottamuslause esimieheltä. Että se on kolmas. Että jos ei ole sitä luottamusta, niin mä en näe sitä järkeä, minkä takia mä pyörisin omilla kasvoilla ja naamalla seuran puolesta kertomassa asioista, mistä mä en tee päätöksiä. Että ne vastuualueet pitää olla hyvin selkeät silloin, kun tässä työssä on, ja silloin myös se on paljon helpompi kantaa sitä vastuuta. Ja jos tuloskauden päätteeksi on meillä huono, niin kyllä mä kannan siitä kokonaiskuvasta vastuun. Se on mun vastuulla. Valmennukselle on se päivän arjessa, niin meillä on molemmilla vastuu, mä kannan sen isomman vastuun ja kyllä mä nostan käden pystyyn sitten. Niin, eli jos tulee tilanne, että joukkue sukeltaa syvään ja sä haluat tehdä isoja ratkaisuja tuossa joukkueessa, niin jos sitä niitä saisi tehdä, niin sen jälkeen käde pystyyn periaatteella. No on se hyvin vaikeet sitten. Mm. Et kyllä mä näen sen, että mut on palkattu tähän tehtävään mun kompetenssin takia. Et silloin pitää myös olla se luottamus siihen, että mä osaan tehdä urheilun puolesta parhaimmat päätökset seuran hyväksi. Ja sitten jos sitä ei ole, niin mä en näe, että pystyisi tekemään työtä täysin niin hyvin kuin haluaisi. Onko tämä niinku sun unelmapesti, jos ajattelet, että sä kumminkin oot toiminut agenttina, sä oot opiskellut siinä ohella sitten urheilun johtamista. Oliko tämä semmoinen, minkä takia sä lähdet urheilun johtamisen opiskelun tielle, että joku päivä susta tulisi IFK:n urheilutoimenjohtaja? No en ihan ajatellut kyllä silloin. Kyllä pitää sanoa, että yksi isoimpia oli kanssa, oli entinen Pomon Lehdon Markus, ketä sanoi, että kannattaa opiskella ja kannattaa etsiä. Mä etin varmaan vuoden verran semmoista alaa ja kouluun, mikä sopisi työn oheen ja mikä mua kiinnostaisi. Ja se yksi iso oli se, että se itsensä kehittäminen. Et ei sinne kouluun, jos sinne olisi mennyt ja se työmäärä, mitä joutui normi työn puolesta tekemään ja sitten se koulu siihen päälle, niin sen olisi lopettanut aika nopeasti keskiössä ja se oikeasti kiinnostaisi eikä olisi intohimoa viedä eteenpäin sitä omaa opiskelua. Mutta kyllä se itsensä kehittäminen oli isoimpia siinä. Ja sitten tietenkin se, että mä halusin tietää, miten organisaatio toimii. Ihan struktuurisesti ajatellen, että miten johdetaan organisaatiota, jotta mä pystyisin itse ajattelemaan paljon strategisemmin ja tekemään, jos miettii pelaajapolkuukin, niin pystyn ajattelemaan pari askelta aina eteenpäin. Niin kyllä mä tein sen silloin ajatellen, että mä haluan olla myös parempi agentti. Mutta ei ollut silloin ajatuksena, että istuisin tässä tänään ja olisin legenda haastattelussa. Mitä on IFK ja IFK-laisuus? No siis mä puhun yleensä aina, kun toi kysytään, mä kerron se, mitä se on itselle ollut ihan pienestä asti, niin kyllähän punainen se väri ja Pike on sanonut hyvin, että se on rakkauden ja kärsimyksen väri. Ja kyllä se historia, perinteet ja perhe. Tämä on tullut mulle perheen kautta, mutta kyllä se on myös ollut, että kun miettii tätä, niin se tunne, mitä se tuo, niin on se niin voimakas, että se on hyvin samantyyppinen mitä kuin itse pelannut. Niin kyllä siinä on se, että se punainen ja se perhe ja se lämpö ja siinä on mulle IFK ollut aina.
mies voi lähteä IFK:sta, mutta IFK ei miehestä? Ei lähde ja kuka ihminen ei ole isompi kuin seura. Se on hyvä muistaa tässäkin talossa, että tässä on niin pitkät perinteet ja historia. Ja jos mun pitää kävellä täältä potkujen takia ulos, niin kyllä tämä seura on edelleen rakas. Ei se siitä mihinkään katoa, mutta et se pitää aina muistaa, kuka ihminen ei ole isompi kuin seura. Ykkösketjun eka vaihto tässä pelissä, niin hei, koko ketju myyntiin nyt vaan. Ei toimi. Arska, rauhan yhden. Vähän pitkäjänteisempää kuin yksi huono syöttö tai maalivahti päästää yhden helpoon tai jotain. Vähän tarvii malttia nyt. Ymmärrän kyllä. Kuinka paljon uuteen jiitä vielä niin kuin jännittää tämmöinen pelin alku aina, että miten se oma joukkue lähtee pelaamaan. Kyllä siinä oma jännitys on tietenkin. Varsinkin se, että kun et pysty vaikuttamaan niinkään siihen lopputulokseen. Mikä ei ole omissa käsissä ja sulla ei ole sitä peliaikaista, niin sä jännität sitä, että miten tässä käy. Mutta sitten taas samalla niin yrittää pitää se tunnekontrolli alhaalla, koska se ei saa näkyä ja se ei saa huokua susta, että sulla olisi joku huoli, vaikka peli olisi vähän vaikeampaa. Mutta mä oon ihminen edelleenkin, että kyllä totta kai se jännittää. Miten heitä tuossa näkyy noita pelaajia, mitä säkin olet ollut hankkimassa? Ei tarvitse montaa pelaajaa, mitkä oli pitkällä sopimuksella ennen kuin sä tulit. Niin mikälainen se prosessi on, että hankitaan joku pelaaja johonkin rooliin? Niin miten se nykyään toimii? No siis tietenkin siinä on, ekana tulee se, että mitä me tarvitaan ja mitä pelaajia meiltä mahdollisesti lähtee. Tai mitä pystytään arvioimaan, että toi varmasti lähtee. Ja sitten tietenkin pitää koko ajan katsoa tällä kauden vähän, mitä meiltä puuttuu tämän vuoden joukkueesta. Mutta kyllä mä elän vuotta aiemmin jo, niin siinä katsotaan edellisenä keväänä. Sun pitää jo tiedostaa ne, että ketä on tulossa siihen tilaan, että me halutaan niitä hankkia seuraavan vuonna. Niin se on aika pitkä projekti. Ja sitten siihen tietenkin pelaajaa pitää haastatella ja pitää kaivaa tietoa ympäriltä, että minkälainen ja mitä sopii tonne koppiin, minkälaisia persoonia meillä on ja minkä tyyppistä puuttuu. Ja kyllä sit saa paljon sitten, kun katsoo pelaajaa silmiin pöydän ympärillä, näkee, että haluuko oikeasti tulla, onko oikea motivaatio, mikä ohjaa tulemista, onko raha pelkästään, vai onko omat tavoitteet siellä, että haluu eteenpäin ja haluu päästä isoihin ympyröihin, niin mihin me uskotaan, että me pystytään sitten auttaa sitä. Jos teillä on oikein hyvä joku kaveri tuossa, jonka haluatte pitää sopimus katkolla, niin kuinka paljon sille pystyy antamaan niin kuin tuossa aikaa, että se tekee sen päätöksen, että ette joudu hankkiin siihen tilalle jotain muuta? Sanotaan, että tuossa on teidän maalitykki, mikä ei tiedä vielä jääkö, ehkä jää, ehkä ei, niin koska sille pitää löydä peli poikki, että hei, nyt sun pitää päättää, tai me hankitaan ensi kaudeksi sun tilalle joku toinen? Kyllä se aika pitkälti sitten IFK:ssa tietää, että jos joku pelaa niin hyvin, niin kyllä se lähtee. Sama Kärpissä, Tapparassa. Jengit, mitkä joka vuosi taistelee siellä kärjessä, vaikka nyt ei olla oltu runkosarjassa sitä, mutta halutaan olla. Mutta kyllä näkyvyys IFK:ssa on aina korkea, niin jos pelaaja täällä onnistuu, niin kyllä sun pitää vaan nostaa siinä vähän kädet pystyyn. Et kyllä siinä on tuuri käynyt, jos sä saat pidettyä se ja sille ei ole soppari. Sitten ollaan oltu tosi aikaisin liikkeellä ja kyllähän niitäkin käy. Mut kyllä pelaajan kohdalla, niin kuin äsken sanoin, niin me halutaan auttaa myös pelaajaa eteenpäin. Niin ei me haluta pelaajia täällä, ketä ärsyttää, että joutuu jäämään. Kyllä niiden pitää halua olla IFK:ssa. Sulla on tullut tämän seuran aikana semmoisen, että joutunut jostain pelaajasta luopuun, joutunut valmentaa sitä luopuun kesken kauden, niin minkälaisia prosesseja ne on, kuinka semmoinen, sillä on kumminkin olla ihmisten kanssa tekemisissä, niin varmasti menee tunteisiin ja on ikävä sanoa jollekin, että nyt ei paikkaa enää tässä organisaatiossa on, se pelaa tai valmentaa, niin miten semmoinen tapahtuu? No siis aiempaa taas, että tässä ollaan ihmisiä. Et kyllä ne on raskaita päätöksiä myös sille, ketä ne tekee toiselle. Sen tietää, että ne ei ole helppoa kuulla sitä, että palvelukset ei enää jatku. Mutta ei niitä ole helppo kertoakaan. Kyllä mäkin olen tunnepuolen ihminen ja kyllä ne koville ottaa, mutta se on sitten sen tilanteen jälkeen. Sitten joutuu itse käsittelemään sitä tunneprosessia siinä, mutta kyllähän ne pidemmältä ajalta jo tulee ne
fiilikset valmentajienkin kohdalla, että ei se ole hetken mielijohteesta. Että kyllä siinä on joku ollut vähän vaihe, mikä menee vaikeammin ja sitä on yritetty ratkoa. Että harvoin se tulee ihan yllätyksenä valmentajillakaan. Että kyllä ne on sen verran pitkään ammattimaailmassa ollut, että ymmärtää, että tämä on tulosurheilu ja nyt ei riittänyt. Puhutaan vielä Kanadan maljasta. Minkälainen tunne se olisi nostaa täällä viimeisen kotipelin päätteeksi Kanadan maljaa tämän koko seuran kanssa? Niin kuvaile vähän, että mitä se voisi pitää sisällä. No siis mä tiedän, että se olisi onnellisuus, mutta ei välttämättä niinkään omasta puolesta. Että kyllä se olisi enemmän se, että tälle ympäristöyhteisölle, faneille, toimistokenttää. Yksi tärkeimpiä on kaikki juniorivalmentajat, ketä on harrastuspuolella. Ne tekee otona tätä hommaa. Et se on, ne antaa todella paljon itsestä, että ne kehittää näitä pieniä nuoria tulevia jääkiekkoilijoita. Ja ne on sitoutuneet tähän seuraan. Ja jos joukkueessa pyritään siihen, että pelaa paljon omia kasvatteja, niin kyllä sinne kuuluu aika piru iso kiitos. Niin kyllä se onnellisuus muiden puolesta olisi se isoin, koska se, minkä takia tätä työtä tekee, on se, että pyrkii kehittämään seuraa ja seuraa urheilutoimintaa. Jos me halutaan olla Eurooppa kärjessä, yksi mestaruus ei sinne vie. Että se jälkeen jatkuu työt seuraavan päivän mulla. Totta kai mä oon iloinen ja onnellinen, nautin siitä, ei siinä, mutta en mä onnellinen olisi ihan vain itseni takia tai ensisijaisesti itseni takia. Kyllä se menee ympärille. Kyllähän tosta pitää maali tehdä. Hei, tää jätkä mun mielestä voi lähteä hakemaan vauhtia, jos tän ihan muuta. Ei riitä! No niin, nyt Torska, hei, tunne alas. Eihän tässä yhtään syöttölapaa tää kaveri. Myyttiin! No niin, nyt riittää. Ei pysty kattoa sunkaan. Mikä? Tää on tunnepeli. Hyvä jätkät. Thank you.